Eli päivää vaan kaikille. Minä olen Arto. Ajattelin, että tänne YouTubeenkin tulla tekemään videoita, kun TikTokiin mä oon nyt tässä parin päivän aikana tehnyt pari videoa, niin ajattelin, että voisi tännekin nyt sitten näitä laittaa. Vähän saman tyylisiä varmaan tulee nyt kumpaankin paikkaan ja voi mennä joskus niin ristiin, että ne tulee sitten niin sama video tulee kumpaankin sitten. Mutta sitä mä ajattelin, että mä laitan nyt pelkästään tänne YouTubeen. Ja tässä videossa mä ajattelin puhua omasta henkisestä heräämisestä ja vähän niin kuin lyhyesti, että kuinka se on tapahtunut ja tällä lailla. Eli aluksi mä heräsin niin kuin maailman asioihin, että kaikki asiat ei ole niin kuin meille kerrotaan vaikka Ylellä ja Maikkarilla ja Iltalehdessä ja mitä näitä nyt kaikkia onkaan, niin että se on niin kuin hyvin semmoinen yksipuolinen kuvaus siitä, että mitä maailmalla tapahtuu. Sitten mä löysin kaikki nämä niin kuin vaikka MV-lehden ja Magneettimedia ja kaikki niin kuin tommoset vapaan median niin kuin tommosia julkaisuja löysin ja rupesin niitä sitten lukemaan ja huomasin, että kuinka eri lailla niissä kerrotaan asioista, mitä vaikka Ylellä esimerkiksi. Ja sitten mä rupesin niin kuin sitä sinne tuumaamaan, että mikä tässä on niin kuin totta ja että kun ne samasta asiasta puhutaan niin kahdella eri tavalla. Että ei se voi olla niin kuin, kumpikin ei voi olla totta. Sitten mä rupesin niin kuin laskemaan vähän 1+1 näitä asioita, mitä mä oon netistä nähnyt ja sitten oikein niin oikeassa elämässä tullut vastaan ja niin mä rupesin kallistumaan että sen vapaan median puolelle, että se on niin kuin enemmän totta. Vaikka mä sano, että sekään nyt aivan 100% totuutta varmaan tuskin on, että kyllä varmasti haluaa 100% totuuden löytää, niin pitäisi pystyä varmaan lukemaan vähän kumpaakin. Itse en kyllä ole lukenut pitkään aikaan ja kattonutkaan niin valtamediaa. En ole kattonut TVtä itse varmaan 2 vuoteen ainakaan ja viimeisen puolen vuoteen ei ole ollut edes niin kontien johtokaan seinässä kiinni. Sitten kun mulla oli noita mielenterveyshaasteita ollut tässä vuosien aikana ja sitten niihin syönyt kaiken maailman pillereitä ja saanut perseeseen piikkiä ja ynnä muuta tollasta, niin niistä tuli sitten enemmän tai vähemmän kaikkia oireita niistä lääkkeistä. Ja tuli tosiaan uniongelmia ja kaikkia, mitä nyt olikaan. Ja sitten mä rupesin sitä kautta niin kuin, henkistä heräämistä rupesi tulla sitten sitä kautta, kun rupesin niin kuin miettimään noihin uniongelmiin ratkaisua. Sitten rupesin lukemaan netistä, että ihmisellä on semmoinen niin käpyrauhanen, jota kutsutaan myös nimellä 3. silmä. Ja hokkasin, että sehän tuottaa melatoniinia. Sitten se rupesin niin kuin sitten keskittämään omaa ajatusenergiaa sitten siihen kohtaan niin kuin itsessäni. Sehän meni ihan perseelle se koko homma, että mulla rupesi olla sitten liikaa energiaa niin kuin keskittynyt tuonne pään alueelle ja senkin takia tuli lisää uniongelmia sitten ja oikeastaan vasta nyt tänä vuonna sitten mä oon ruvennut niin kuin enemmän maadoottumista sitten tekemään, hoksannut sen, että sitähän pitää ihmisen maadoottuakin. Ja tuo oli tosiaan muokkasin tuon käpyrauhashomman, niin se oli varmaan joskus 4 vuotta sitten ehkä olisiko ollut. Saattaa olla jotenkin semmoista, en nyt tarkkaan muista, mutta kuitenkin. Sitten mä oon ollut niin kuin jossain määrin kiinnostunut myös tämmöistä Raamatun tarinoista. En niin kuin siinä mielessä, että mä uskoisin itse niihin, vaan lähinnä niin kuin historiallisessa mielessä, kun historia on ollut aina semmoinen aihe, mikä on itseään kiinnostanut kanssa aika paljon. Ja sitten Raamattua on tullut, en mä tuosta koskaan lukenut, mutta on kuullut paljon ihmisten puhuvan niistä tarinoista ja näin, ja sitten mä oon niitä kyseenalaistamaan, että voiko ne oikeasti pitää paikkaansa ja näin, ja sitten kun mä oon hoksannut senkin, että kuinka paljon niin kuin vaikka yhtäläisyyksiä on eri kansanuskojen
tarinoissa, mitä samoja asioita puhutaan niin kuin Raamatuskin sitten, niin mä joudun vähän laskemaan siinäkin kohtaa, että 1+1, että voiko tässä nyt niin kuin pitää paikkaansa nämä jutut. Että kun Raamatus annetaan ymmärtää, että ne vaan niin kuin liittyy pelkästään tyyliin Raamattuun ja pälä. Sitten kun niissä kuitenkin puhutaan niin kuin ympäri maailman noista samoista asioista, niin kuin vaikka kuin verenpaisumus ja tommoset jutut, niin sitten on tullut vähän niin kuin semmoista, että vähän niin kuin miettinyt, että mikä homma. Sitten noita pyramidia mä oon niin kuin tuumannut, että mitä on ympäri maapalloa, että kuinka hyvin ne on niin kuin rakennettu sen ajan tekniikalla, minkä sanotaan olevan olleen silloin. Etteihän se ole mitenkään mahdollista, että olisi rakennettu niin kuin sillä tekniikalla, mikä sanotaan silloin olleen olemassa. Että ollakin riillä ja hevosilla on mukaan viety niitä kiviä sinne näin, niin en kyllä usko tuohon hommaan kyllä ollenkaan. Itse uskon, niin kuin, että siinä on jotenkin ulkoavaruudesta tullutta niin kuin apua siihen rakennusprojektiin ja että nehän on niin kuin tämmöisiä siis niin kuin henkisiä latautumiskeskuksia, niiden kerrotaan olevan. Eihän ne mitään hautakammioita ole, niin kuin annetaan ymmärtää joissakin paikoissa. Että tämmöistä pohdintaa tähän kertaan nyt ainakin sitten. Ja ensimmäinen video, niin tää on vähän tämmöistä, että ei oikein tiedä kuinka tässä kamera pitäisi olla, mutta tai se ensimmäinen video tänne YouTubeen, mutta ensimmäinen pidempi video, sanotaan nyt näin. Mutta palataanpa taas asiaan joskus.